No niin, morjesta taas. Nyt näitä huoltovideoita rupesi tulemaan, niin tuntuu, että joka autossa on jotakin pikkusen vihellä. Me teen näille huoltovideoille oman soittolistan, niin pistetään sinne, niin pysyy vähän järjestyksessä. Ja miksi näitä tulee kuvattu, niin jos näistä olisi jotakin apuja vaikka jollekin, joka on samalla sen projektin edessä joskus, niin jääpipähän talteen tuonne internettiin. Mutta joo, eli potilaana on V50 Volvo, vuosimalli 08 ja etuperän laakeri pitää ääntä. Tuohon meidän kylätielle tekivät viime kesänä uuden asfaltin, niin se on nyt sellainen tosi hyvä laakerin ilmoittaja, koska se on nyt semmoinen tasainen tie, niin rengasmelu on aika pieni, mutta siinä on hyviä semmoisia mutkia. Ja hyvin huomaa nyt, että kun vasemmalle kaarteessa paino menee oikealle eturenkkaalle, ääni häviää, oikealle kaarteessa paino siirtyy vasemmalle renkkaalle, niin aika kova vorvotus alkaa jo kuulumaan, että hyvin pystyy päättelemään, mikä laakeri siellä on. Tähänkin on jo molemmat etuperän laakerit tullut vaihdettu joskus, mutta on siihen kilometrejä tullut sen jälkeen. Ja suosittelen tätä laakerin irrotus- ja asennustyökalusarjaa. Tämä on nimittäin näppärä. Muista, olikohan tämä silloin 100 pintaa, en tiedä nykyistä hintaa. Eli täällä on tämmöinen laakeroitu kierretanko ja sitten on nämä erinäiset apuvälineet. Eli tällä saadaan se laakeri vedettyyn irti ja asennettuun takaisin. Se on semmoinen prässätty kokonaan. Ja näitä on tullut käytetty monessa muussakin tarkoituksessa. Esimerkiksi tämä niin sopivan kokoinen laakeri niin pystyy niin kuin puristamaan laakerin ympäri, että se on aika matala tämmöinen kaulus. Ja tuota on tullut monessa paikassa käytetty tätä kierretankkoa. Ei ole tästä merkistä kokemusta, mutta eikä nyt joku vuoden kestin. Eli tämä on tämä, missä tulee koko napa mukana. Mutta tämä on tosiaan tämmöinen niin kuin prässättävä versio eikä pultattava niin kuin monessa muussa merkissä. Ja uusi napapultti tulee sille. Ja nyt kun auto on ilmassa vähän ja vapaalla, niin voidaan todeta vielä niin kuin se kumman puolen laakeri se on. Eli pistetään käsi tänne jousen päälle ja pyöritetään rengasta. Ei tunnu mitään. Mennään toiselle puolelle. Joo, täällä tuntuu. Se ei ole iso se liike, mutta sen verran sen niin kuin tuntee tuossa sormin päässä, että semmoinen niin kuin pieni jurin. Kun ajossa se kuulostaa, että se on tämä puoli ja tuntuu sormen päässä, niin vaihdetaan tämä. Tässä tuntuu vähän tarttuvan nämä vanteet tänään kiinni tuosta keskiöstä, niin on pieni työmaana, saadaan ne pois. Nyt lähti yllättävän helposti. Kokeillaan pulttipyssyllä, lähtisikö tuo napamutteri vähän eppele. Lähti. Eikä ole murroskat kiinni. No niin, tämähän rupesi menemään helposti. Hyvä, että välillä näinpä. Ei kun auto. No niin, nyt tässä on seuraavana saatava tämä vetoakseli täältä pois. Joten irrotetaan tuo alapallonivel tuolta paikaltaan pois. Me saadaan vähän tilaa tuohon vetää koko kynkkä sitten erään tuonne ulomas, niin saadaan vetoakseli nuplatettua sitä pois sitten. Eli kun tuo auki ja kahattaa lähtekö ihan muutamalla napakalla iskulla tuohon vai pitääkö ehti ulos vetää. Jarrusatulan irrotin tuosta nuo 2 pulttia, niin se lähtee koko paketti. Ja sitten jarrulevy piti ottaa pois. Kuparivasarilla hakkasin täältä takapuolelta varovasti siihen tyveen, niin irtos lopulta. Kokeillaan nyt saada tuo alapallotusta.
Noin. Sitten meillä on tässä työskentelytilaa. Joo, tämähän on ihan valmis peli. Ja nämä kaikki mustat osat tarvitaan tässä irrotusvaiheessa. Sitten tuolta vähän putsattaa näitä paskoja pois ja viritellään sitten se asennussetti tuohon ja siinä on sitten tärkeintä, että se lähtee niin kuin menemään suoraan, että jos se lähtee kanittamaan, niin silloin on työlästä. Lekke tuota kahta. Nyt jatketaan. Tässä on ihan inhimillinen tämä napamutterin tiukkuus. Se on 35 newtonia ja sen lisäksi 90 astetta. Ei tarvitse niinku ihan höpelynä kiristää niin kuin noissa vakkilasissa. Ja siitä 90 niin on tuonne. Jop. Noin. Näin. Jees, ja kun pyörä takaisin paikalle ja kovaa ajaa. Ei oo kova homma tää tuolla asennussarjan kanssa, niin semmonen tunti puolitoista, niin homma vuonna. Ties, eikö ensi kertaa. Moro!